22. Kesäkuuta. Joo. Mitäs sitten? Täällä oli Karhuveina. Karhuveina kävi tässä kylässä ja niin poispäin. Semmosta. Niin. Tuli tuolta niin tuolta. Jenkkilästäkin niin tuli ihan Amerikasta tuli postia. San Diego, California. USA. Niin tämmöteltä. Onko tää teille tuttu? Tässä lukee Tommille hyvää kesää, Mr. Tobots. Onko kyseinen malli tuttu? Toihan on mitenköhän mä sen nyt lainaisin sen nimen? Amerikan suomalainen vai suomalais-amerikkalainen? Aina mulla menee jotenkin sekaisin noissa noin asiat noissa. Niin kuin toi Mr. Fixitti, niin se on... No anyway, kuitenkin niin... Ja niin kyllä varmaan moni niin seuraajista ja katsojista tietää tämän kyseisen henkilön. Ja tämä henkilö on Tiina K. Madow. Ja jos toi niinku toi niin jos sen verran mä vähän niinku valaisen asiaa tästä niinku tästä mallista, tää on freelanceri malli ja niin sen sukunimi on Keskitupa ja siitä niin voitte varmaan arvella, että kenenköhän systeri tämä voisi olla. Eli ennen on Suomessa sitten niinku asunut ja nyt sitten niinku Californiassa. Yes. Tämmönen tulee. Tämmönen näin. Tää löytyy sitten niin Facebookista. Se ei varmaan ota sitten rolleja, se ei ota sitten varmaan sinne mielellään. Mutta ettikää. Mutta joo, siinä on hienosti on nimmari vedetty ja niin poispäin. Tämmönen lappunen tuli ja oikeesti niin Tiina mallille on meidän pikkasen nätit hiukset oikeesti viimeisen päälle. Semmoista. Tämmöistä. Mutta ei kai tässä kummosempi. Mä laitan tämän videon, niin videon laitan tonne tuville, tonne YouTubeen ja ei kai tässä muuta. Niin vois katsoa millainen keli siellä nyt sitten on. Tuleeko on kissa nyt? No niin, tietenkin. Mikähän se onkaan sitten yleensä jos vettä sataa. Jos vettä sataa, niin silloin tiedetään, että on juhannus. Se on muuten totuus. Ja se on fakta ja se on todettu, että
näinä lähivuosinakin. Mä muistan 2014 juhannus, niin silloin oli vain plus 4 astetta lämmintä ja satoi rakeita. Jep. Mutta ei tässä kummosempi. Mutta mä toivotan kaikille niin katselijoille niin lämmintä, mutta märkää ja semmoista kosteita, ei nyt kovin kosteita juhannusta kuitenkaan, mutta niin kohtuu kaikessa. Elikkä näin. Elikkä kaikille hyvää juhannusta. Adios. Adios.